Morjesta. Tää satama on semmonen kuin Mönkeberg. Ja joku EV tämmönen seuraaja. Wifi toimii hyvin. Ja kanava näkyy tuolla suoraan eessä. Punainen valokin näkyy tuolla tällä hetkellä. Tästä nähdään noita oottavia pienvenneitä. Ne on tuolla tommosen punaisen rakennuksen vasemmalla puolella. Niiden kartassakin näkyy se ihan selvästi. Niitä ei kannata ottaa pois. No kun me tarvitaan niitä. Niin no joo, jos me ei mahuta tuosta toloppia välistä. Ne nostaa tähän näin vaan, kun me tarvitaan niitä tuolla sitten. Vihreät paikat on vappaita paikkoja. Tälläkin hetkellä oli useampi paikka täällä. Vieläkin on vappana. Ja illalla oli, äkkiä laskettiin äsken 6 paikkaa vappana. Eli sillain hyvä. Olisiko tänään ensimmäinen sortsipäivä koko reissu aikana? Se saattaa olla hyvä sälkyys. Ja sitten semmonen vielä, että meidän reitti, niin se edelleenkin menee näiden karttojen mukaan, kun ei meillä ole vieläkään niitä karttaa tähän. Aloita ja eteenpäin. 70 mailia on semmoinen kuin Cuxhaven Saksan puolella, siinä heti se Elbejoen suulla, kun se Pohjanmeri alkaa, niin siinä olisi meillä satamapaikka. Tai yritetään siihen satamaan. Ja jos ei sinne asti mennä, niin sitten me joudutaan jäämään siihen johonkin kanavaankin. Toivottavasti me ei ole sekoitettu tätä koko hommaa, kun täällä kato, venneet rupesi nämä huivennet pyörimään ympyrää, kun ne varmaan luulee, että me tiedetään, että miten tuohon mennään, niin ne tässä venttailee paikallaan ja odottaa, että päästäisiin tuonne kanavaan. Mutta sieltä nyt on tulossa yksi iso, vai oliko 2 isompaa alusta, niin ilmeisesti hyvällä tuurilla, niin se saattaisi nyt aueta. Ja sitten tossakin ihan selvästi odottaa tuommoinen ihan niin kuin ammattivenneilijä. Mutta ei ole vielä päästy kanavaan ja kello on jo 9. 9 jo kello. Mitä ne sanoo? Mitä ne sanoo? Mä mietin, että pitääkö se kysy. Ei mitään selvää saa. Mä en ymmärrä yhtään, mitä ne sanoo. Tapahtumia. Nyt muuttui vihreäksi tuo valo. Mutta minun käsityksen mukaan me saadaan mennä vain silloin, kun siinä vilkkuu valkoinen valo. Ja silloinkin meidän pitää odottaa, että kaupalliset alukset on mennyt. Mutta kun mehän ei tiedä nyt niistä kaupallisista aluksista vielä mitään, mutta ilmeisesti tuolta on tulossa yksi kaupallinen alus ja sen jälkeen sitten päästään menemään kai. No niin, yksi alus sinne on menossa ja ehkä toinen ja voi olla jopa kolmaskin. Ja sitten täällä on näitä huvivenneitä ruvennut pyörimään meidän ympärillä, niin käykö siinä taas sillä, että suomalainen antaa periksi. Ja vaikka me ollaan tässä odotettu pisimpään, niin me ollaan sitten kummiskin täällä, että me ei mahu sinne. Kun ei yhtään tiedä, kuinka iso se on se kanava. Jos onkin semmoinen ihan pikkuinen, että siihen ei mahu niin 3 huvivenettä sitten vaan. Niin. No, katsotaan. Ängätään sinne. Tuli semmoinen mieleen, niin kuin hevosurheilussa. Pyöritään, kato siinä lähtöalueella sitä ympyrää ja sitten kun saadaan lähtölaukaus, niin sitten kaikki lähtee, kun mikkäkin painamaan kaasupohjassa, kun tässä pyörii, kato, venneitä ympärissä täällä näin. Ja odottaa, tuollakin niin röyhkästi vaan, niin ne tullut tuolta jostakin ja niin norjalaiset ja on päättänyt, että ne menee ennen meitä. Saa nähdä, missä me ollaan täällä kohta, kuule. Mä nyt luotan, että tuommoinen vanhempi pariskunta tuossa, niin on tuommoisella, niin ne on niin ammattimaisen näköisiä, että minä luotan, että ne on mennyt tuosta 1 000 000 kertaa ja ne tietää, mitä ne tekee, kun ne tuossa pyörii. Ja niille ei vielä edes leputta ja ne vaatteita riisuu siinä rauhassa ja kaikki niille on mitään hätää, niin minä luotan siihen, että mekin mennään sitten nuitten perässä siihen niiden viereen tai johonkin. Niin se on, kuule. Niin jo, en päästä. Ei me päästetä ketään, ei tässä ole mitään järkeä, niin tullaan päälle sitten. Ei,
Eikä tuu. Mä oon sitä eilen. Olli, mä en näe. En mä väistä sitä. Mulla on aivan samaa. No, tässä on kumminkin ottanut. Vissiin aika alas saa panna ne leputtajat ihan maahan paatta roikkumaan ne. Toiselle puolelle. Ihan alas paatta roikkuun tuolta. Ihan vettä vasten paatta roikkumaan ne. Kai. En tiedä mihin tällä kiinnittäyttää. Vissiin tommosiin. Kai. Niin, mutta kanavaan kuule ajetaan ja niin meinaa naurattaa tämä homma, että minkälaista sotimista tämä on. Niin kuin hevosurheilussa, niin hevoset pyörii ympyrän. Mutta katsotaanpa miten se meillä tämä kiinnittäytyminen sitten onnistuu. Pitäkää vaan sitä. Vielä vaan sinne eteenpäin. Mä apaan vaihetta vähän päälle. Uittakaa vaan sinne toisen venneen viereen. Vielä vaan. Pian katoo vaan Olli sitä kylkeä, että se ei raavi. Mulla on vaihe päällä, niin ei oo mitään hättää, kato. Ollaan täällä ja ollaan menossa kohti Kielinkanavaa, kuule. Joo, kyllähän se vähän oli semmonen, että tuntui, että pitää niinku sotia tuosta paikasta, mutta eipä se. Jos se on semmoista, niin sitten se on. Näyttää, että tämä mahutti ihan kevyesti, kun täällä on kaikki nämä venneet täällä. Eikö nämä? Niin, kaikki venneet mahtuu ja tässä on vielä tilaa vaikka kuinka paljon. Tähän pystyy rinnallekin laittamaan kaikkia. Niin. Että semmonen. No niin. Äänet voi olla mitä sattuu, kun ei kerennytään mikkiä laittako. Ei tämä noussut eikä laskenut, niin ei merkittävästi huomannut edes, että olisi jotakin tapahtunut. Niin. Me ollaan Kielinkanavassa ihan justiinsa. Tässä kun portti vielä menee sisäänpäin, niin me lähdemme kuule ajeleen Kielinkanavaa 100 kilometriä tuohon suuntaan. Ja 6,5 solomua on se maksiminopeus, mitä tässä saa ajaa, mutta tuo ei aja kylläkö 5,5. Mä en tiedä, että pitääköhän me ajaa sitä ohi sitten. Meillä tää kulukis hyvin sitä 6,5 solomua. Mä nyt rupes surffaamaan. Eli nyt se panikö se nyt kaasu? Ruvetaan keittelemään kuule aamupuuro, kello on jo 10:09. Eli aika monta tuntia siinä meni, jos ajattelin, että mitä me 8 aikaa varmaan lähettiin. Niin 2 tuntia. Ja mulla oli ensi alku, että mennään sen Cuxhaveniin, mutta kello on jo 10. Siellä on siinä Elpejoessa on meille 10:10, niin se voi olla, että se virtaus on pikkusen huono ehkä. Ja sitten hirveän myöhään mennä pimiässä tuonne siihen Cuxhavenin satamaan, niin se voi olla, että ei, että me nyt jäähän tuohon välille, että tuossa on semmoinen pikkuinen satama, mutta pitää vaan ruveta siihen tekemään reitti, niin päästään siihen. Se on kuule tarkkaa ajopuuhaa tässä kanavalla, niin koko ajan katsoa, että miten tämä menee. Täällä on tuommoinen valojärjestelmä, missä on muistaakseni 7 punaista valua. Ja nyt jos siellä palaa yksi valo, niin käytännössä kun ne pisteytetään sillä tavalla, että onkohan se sillä, että jos 7, niin siitä mahtuu menemään yksi alus vaan tässä. Se on niin iso. Eli se on 7 kokoinen. Ja meillä on 1 kokoinen. Ja käytännössä niin sitten ne lasket, jos tulee vastaan, niin kuin meidän perässä nyt tulee tuolla, niin olisiko tuo vaikka 4. Ja jos sieltä tulee 2, niin ne ei mahu vastakkain, vaan ne joutuu sitten semmoisessa väistöpaikassa väistämään.
niin tämä meidän vene, kun se on tämmöinen pieni, niin se on ykkönen ja käytännössä tässä taisi olla, että olikohan kuutoset isoimpia aluksia suurin piirtein, mitä tässä menee. Niin semmoisella ohjeella me nyt tässä ajetaan menemään. Mikähän Brendsburgki vai Brunsburgki se oli se kaupunki, mihin me nyt mennään. Koitetaan saada sieltä veneelle paikka ja lähdetään etsiä sieltä karttaa. Siinä luki, että siinä on venetarvikeliikkeitä ja tämmöisiä. Niin sieltä puskee meidän peräänsä yksi tommonen laiva, joka oli yhtä aikaa meidän kanssa siinä sulussa. Siinä on hienon näköinen keula kyllä veneessä. Jännän näköinen kyllä. Joo, tämä on sitä Instagram-purjehusta. Lättyjä ja kahaavia kuule. Siinä on justiinsa jytisee meidän ohi yksi tommonen laiva, joka oli yhtä aikaa meidän kanssa siinä sulussa. Meillä ei ole varmaan enää kuin joku 7-8 mailia siihen satamaan, mihin yritetään päästä. Ollaan syöty vähän niin kuin aamupallaa. Se meni myöhäisen tuo aamupala, nimittäin kello on jo... Kohta 12. Tämähän rupeaa olemaan melko kansainvälistä hommaa, kun se on Panamasta tuo alus. Tämä on ainakin Panaman lipualla. Aika paljonhan niitä aluksia on Panaman lipualla vissiin. Seilaa sitten täällä. Mutta... Siellä on muuten seuraava lossi. Eli me ollaan yksi lossi jo menty. Ja vielä näyttää olevan yksi tuolla ainaskin. Ajoitus sattui siihen edelliseen lossiin ihan täydellinen. Tarvinnut hiastaa eikä kiristää vauhtia yhtä. Justiin kun ranta uuttaa, niin tulee tommonen tosi kova tuulenpuuska näyttäisi tulevan ja vesisaitto saa eesä, niin mä en varmaan pysty kuvaamaan teille sitä, mutta nähdään sitten, kun me ollaan siellä rannassa, niin jossakin vaiheessa sitten, niin katsotaan vähän sitä paikkaa, minkälainen paikka tämä sitten on. Vaikka eihän me nyt ole koko reissulla oikein katsottu niitä paikkoja, kun me vaan nyt mennään paikasta A paikkaan B. Joo, en tiedä, joudutanko vaihtaa vielä paikkaa. Tuolla on portti ja me ei päästä sitä portista ulos. Joudutaan uimaan aina. Tuossa lukee, että Frey, niin ilmeisesti se tarkoittaa, että vapaa. Mutta. Pitäisi saada se satamamestari kiinni, mutta se ei vastaa puhelimeen. Me nyt sitten selvitellään tässä, että joutanko vaihtaa vielä paikkaa. On tässä useampi paikka tuossa vielä vappana, että voidaan sitten vaihtaa tarvittaessa. Mutta oli niin hankala tuo parkkeeraaminen jotenkin, että nyt pitää kyllä ottaa sitten uusiksi se tuohon seuraavaan vähän paremmin. Mutta hei, kiitos kaikille, jotka oli taas tämän reissu meidän mukana. Ja nähdään sitten seuraavan kerran niin huomenna, kun me jatketaan matkaa tästä nyt sitten sinne seuraavaan sulkuun ja sieltä mennään sitten todennäköisesti Cuxhaveniin. Semmoinen on ainakin ajatus. Niin.